Oletko koskaan nähnyt kenenkään tuhoavan koko elämäänsä alle 3 minuutissa? Se tapahtui lennolla AY-42 Zürichiin. Rikas Perjeter vaati, että nuori, vähävaraisesta taustasta tuleva stipendiaatti poistetaan bisnisluokasta vain siksi, ettei hän tuntenut oloaan turvalliseksi istuessaan tämän vieressä. Hän luuli, että hänen rahansa antoivat hänelle vallan valita naapurinsa. Hän oli väärässä. Katso tarkasti, sillä se, mitä kapteeni ilmoittaa kaiuttimien kautta hetkeä myöhemmin, ei vain hiljennä matkustamoa. Se päättää naisen uran, maineen ja vapauden. Tämä on tarina Kaarina Koskisesta ja virheestä, jota hän ei koskaan saa peruttua. Sade piiskasi Helsinki-Vantaan lentoaseman kakkosterminaalin lattiasta kattoon ulottuvia laseja, muuttaen Kiitotien valot suttuisiksi keltaisiksi ja punaisiksi viiruiksi. Sisällä Finnair Loungessa ilma tuoksui espressolta ja kalliilta partavedeltä, mikä oli jyrkkä vastakohta ulkona vallitsevalle lokakuiselle kostealle viimalle. Elias Virtanen istui loungen kaukaisessa nurkassa puristaen kuluneen käsimatkatavaralaukkunsa kahvaa, aivan kuin se voisi leijua pois. Hän tarkisti tarkastuskorttinsa 10. kerran yhtä monen minuutin sisällä. Istuin 2A, businessluokka. Elias oli 22-vuotias, loistava arkkitehtiopiskelija kotoisin pienestä kylästä Kainuun korvesta. Hänen ei kuulunut olla loungessa. Hänen ei kuulunut olla businessluokassa. Itse asiassa vielä 48 tuntia sitten hän ei ollut varma, pääsisikö hän takaisin Zürichiin viimeiselle lukukaudelleen, ETH Zürichiin, yhteen maailman arvostetuimmista teknillisistä yliopistoista. Hänen stipendinsa kattoi lukukausimaksut, mutta elinkustannukset Sveitsissä olivat tyhjentäneet hänen säästönsä ja äkillinen perhekriisi kotona oli vienyt loput. Hän oli jo alistunut lykkäämään lukukauttaan, kenties loputtomiin, kun sähköposti saapui. Se oli Fornerin arkkitehtuurisäätiöltä. Hän oli lähettänyt kuukausia sitten suunnitelman kestävästä kaupunkiasumisesta ja unohtanut koko asian. Hän ei ollut jo vain sijoittunut, hän oli voittanut huomisen visionääri, apurahan, palkintoon kuului täysi stipendi ja säätiön ja lentoyhtiön kumppanuuden ansiosta ilmainen korotus bisnesluokkaan paluulennolle kouluun. Hän katsoi vaatteitaan. Hänellä oli yllään puhdas, mutta kulunut harmaa huppari, haalistuneet farkut ja tennarit, jotka olivat nähneet parhaat päivänsä. Hän oli yrittänyt pukeutua hienommin, mutta nämä olivat parhaat vaatteet, mitä hänellä oli jäljellä lähetettyään stipendirahat äidilleen. Loungen ikkunan kiillotetusta heijastuksesta hän näki nuoren miehen, joka näytti väsyneeltä, ahdistuneelta ja selvästi ulkopuoliselta pukujen ja merkkimekkojen keskellä. Saako olla vielä jotain muuta, herra? Elias hätkähti. Loungen työntekijä, ystävällisen oloinen nainen nimeltä Maria, seisoi vieressä tuoreen kahvipannun kanssa. Voi, ei. Ei kiitos, rouva, Elias sanoi pehmeällä äänellä. Odotan vain koneeseen nousua. Maria hymyili lempeästi. Hän oli nähnyt tuhansia matkustajia ja tunnisti katseen ihmisessä, joka tunsi olevansa kuokkavieras. Ensimmäinen kerta edessä. Kyllä, Elias myönsi lammasmainen hymy murtaen hänen ahdistuksensa. Voitin kilpailun. Yleensä istun takana. Aivan takana. No, nauti siitä, nainen sanoi asettaen pienen suklaan hänen lautasliinalleen. Olet ansainnut paikkasi aivan kuten kuka tahansa muukin täällä, ehkä jopa enemmän. Elias nyökkäsi ja sujautti suklaan taskuunsa. Hän halusi uskoa naista. Hän halusi uskoa, että ansioilla oli enemmän merkitystä kuin ulkonäöllä. Mutta kävellessään kohti porttia 32, navigoiden matkustajameren läpi, hän ei päässyt eroon tunteesta, että häntä tarkkailtiin. Turvatarkastuksessa hänet oli tutkittu kahdesti. Porttivirkailija oli syynännyt hänen passiaan täyden minuutin, pitäen sitä valoa vasten ennen kuin lopulta skannasi sen. Hän nousi koneeseen aikaisin, haluten kadota istuimelleen ennen kuin käytävä täyttyisi. Airbus A330, businessluokka oli rauhan tyyssi ja pehmeinen nahkaistuimineen ja pähkinäpuisine viimeistelyineen. Siellä oli hiljaista ja ilma tuoksui desinfioidulta ja tuoreelta kukilta. Elias löysi paikan 2A. Se oli ikkunapaikka, käytännössä oma yksityinen luosinsa. Hän laittoi laukkunsa, joka näytti silmiinpistävän halvalta pehmeää mattoa vasten, ylälokeroon ja istui. Hän otti repustaan paksun oppikirjan, rakenteiden dynamiikka, ja avasi sen toivoen rakentavansa seinän itsensä ja muun maailman välille. Hän ei halunnut ongelmia.
Hän halusi vain päästä Zürichiin, viimeistellä tutkintonsa ja rakentaa taloja, jotka eivät sortuisi sadekaudella. Hänellä ei ollut aavistustakaan, että nainen, jonka paikka oli 2B, käveli parhaillaan putkessa, ja nainen oli aikeissa muuttaa hänen unelmalentonsa painajaiseksi. Kone oli puolillaan, kun bisnesluokan ilmapiiri muuttui. Se ei ollut melua, vaan äkillinen lämpötilan lasku, ikään kuin happi olisi imetty huoneesta. Kaarina Koskinen pyyhälsi matkustamoon kuin myrskyrintama. Hän oli lähellä 60-vuotias nainen, verhottuna kamelinväriseen kashmir-takkiin, joka maksoi todennäköisesti enemmän kuin Eliaksen koko lukukausimaksu. Hänen platinablondit hiuksensa oli lakattu liikkumattomaksi kypäräksi, ja hänen kasvonsa olivat peitossa ylisuurilla aurinkolaseilla, vaikka ulkona oli pilvistä ja koneessa hämärää. Hänen perässään seurasi uupunut henkilökohtainen avustaja kantaen 3 Hermesin ja Guccin ostoskassia, kamppaillen pysyäkseen Kaarinan aggressiivisen tahdin perässä. Varo tuota, senkin idiootti. Kaarina kivahti vaivautumatta laskemaan ääntään. Tuossa laukussa on harvinainen keraaminen esine. Jos särjet sen, vähennän sen lopputilistäsi. Lentoemäntä, kokenut ammattilainen nimeltä Tiina Laine, astui esiin harjoiteltu hymy kasvoillaan. Tervetuloa lennolle, rouva Koskinen. Saanko auttaa takkinne kanssa? Kaarina jätti hänet huomiotta, skannaten matkustamoa syvän inhon vallassa. Hän oli rakennusmagnaatti Heikki Koskisen leski, miehen, jonka nimi oli kirjoitettu puoliin Helsingin keskustan arvokiinteistöistä. Miehensä kuoleman jälkeen Kaarina oli omistanut elämänsä omaisuuden kuluttamiselle ja palvelualan työntekijöiden terrorisoimiselle 3 mantereella. Hän pysähtyi rivin 2 kohdalle. Elias ei katsonut ylös. Hän oli syvällä kantavia seiniä käsittelevässä luvussa. Hänen vastamelukuulokkeensa olivat kaulalla, vaikka musiikkia ei kuulunut. Hän yritti tehdä itsestään pienen. Kaarina jähmettyi. Hän laski aurinkolasejaan, ja hänen silmänsä kapenivat niiden osuessa nuoreen mieheen harmaassa hupparissa, joka istui ikkunapaikalla hänen vieressään. Hän ei mennyt istuimelleen. Hän jäi seisomaan käytävälle tukkien takanaan tulevien matkustajien virran. Anteeksi, Kaarina sanoi, äänensä jäätävänä ja kovaäänisenä. Tiina lentoemäntä riensi paikalle. Onko jokin hätänä, rouva Koskinen? Kyllä, tässä on valtava ongelma, Kaarina sanoi osoittaen hoidetulla sormellaan Eliasta. Luulen, että istumajärjestyksessä on tapahtunut virhe. Elias kuuli metelin. Hän tunsi yllään vellovan läsnäolon. Hitaasti hän laski kuulokkeet kaulalleen ja katsoi ylös. Hän näki naisen katsovan häntä ilmeellä, jonka hän oli nähnyt liian monta kertaa aiemminkin, sekoitus pelkoa, inhoa ja etuoikeutta. Olen pahoillani, Elias sanoi kohteliaasti. Kaarina ei puhunut hänelle. Hän katsoi Tiinaa. Miksi tämä henkilö on bisnisluokassa? Selvästikin hän on eksynyt. Hänen kuuluisi olla turistiklassa. Tarkistakaa hänen lippunsa ja saattakaa hänet takaisin. Matkustamo hiljeni. Liikemies paikalla 1A laski sanomalehtensä. Pariskunta paikoilla 3A ja 3B vaihtoi vaivautuneita katseita. Tiina piti hymynsä paikallaan, vaikka hänen silmänsä kovenivat. Tarkistin tämän herran tarkastuskortin itse ovella, rouva Koskinen. Hän on oikealla paikallaan, 2A. Te olette paikalla 2B. Älä ole naurettava. Kaarina tuhahti ja katsoi lopulta suoraan Eliasta. Katsokaa häntä. Hänellä on päällään katuryysyt. Hän näyttää rikolliselta. Maksoin 12,0 € tästä paikasta juuri yksityisyyden ja ympäristön tason vuoksi. En tunne oloani turvalliseksi istuessani sellaisen henkilön vieressä, joka näyttää siltä kuin olisi juuri kiivennyt aidan yli kiitotielle. Eliaksen sydän jyskytti vasten kylkiluita. Häpeä oli kuuma ja välitön, nousten hänen kaulalleen. Hän sulki kirjansa. Rouva, minulla on lippu. Olen opiskelija. Opiskelija. Kaarina naurahti. Se oli kova ja haukkuva ääni. Minkä? Autovarkauksienko? Älä puhu minulle. Hän kääntyi takaisin Tiinan puoleen. Haluan hänet siirrettäväksi nyt. Laittakaa hänet taakse, minne hän kuuluu, tai etsikää minulle toinen paikka kaukaa hänestä. Rouva Koskinen, Tiina sanoi, hänen äänensä muuttuessa tiukemmaksi. Bisnesluokka on tänään täynnä. Jokainen paikka on varattu, enkä aio siirtää matkustajaa, joka on maksanut lipustaan, vain siksi, että te olette epämukavuusalueella hänen ulkonäkönsä vuoksi. Olkaa hyvä ja istukaa, jotta voimme viimeistellä koneeseen nousun.
Kaarinan kasvot muuttuivat punaisen sävyyn, joka riiteli hänen takkinsa kanssa. Hän ei ollut tottunut kuulemaan sanaa ei. Hän pudotti painavan nahkalaukkunsa tyhjälle istuimelle 2B kovaäänisellä pamauksella. Se osui vain senttien päähän Eliaksen käsivarresta. Minä olen Platinum Lumo, jäsen, Kaarina suhisi. Tunnen tämän lentoyhtiön toimitusjohtajan. Suosittelen, että korjaat tämän tai kaadat kahvia jossain huoltoaseman kuppilassa ensi viikolla. Minä en istu rikollisen vieressä. Elias nousi seisomaan. Hän ei kestänyt sitä enää. Hänen kätensä tärisivät, mutta hän piti äänensä vakaana. Minä en ole rikollinen. Olen stipendiaatti ETH Zürichissä. Olen ansainnut tämän paikan. Istu alas. Kaarina kiljui, vetäytyen taaksepäin ikään kuin Elias olisi vetänyt esiin aseen. Hän on aggressiivinen. Näettehän, hän on aggressiivinen. Olen vaarassa. Hakekaa turvamies. Poistakaa hänet koneesta. Businessluokan rauha oli täysin särkynyt. Se, mikä oli aiemmin ollut hiljainen luksustila, oli nyt näyttämö Kaarina Koskisen hysterisoinnille. Turistiluokan matkustajat kulkivat ohi, hidastaen vauhtiaan töllistelläkseen kohtausta. Kaarina pelasi yleisölle, puristaen helminauhaansa teatraalisessa uhrin roolissa. Hän uhkasi minua. Nainen valehteli ääni korkeana. Hän hyökkäsi minua kohti. En hyökännyt, Elias sanoi katsoen ympärilleen rukoilevasti. Nousin vain seisomaan selittääkseni. Herra, olkaa hyvä ja istukaa, Tiina sanoi pehmeästi Eliakselle. Hänen kätensä koskettaessa kevyesti tämän olkapäätä. Se ei ollut käsky. Se oli suojelutoimenpide. Hän asetti vartalonsa Eliaksen ja Kaarinan väliin. Tiina kääntyi Kaarinan puoleen. Rouva Koskinen, te viivytätte lentoa. Te aiheutatte häiriötä. Minun on pyydettävä teitä istumaan tai joudun ottamaan yhteyttä porttivirkailijaan. Ottamaan yhteyttä heihin. Kaarina kirkui. Hakekaa poliisi. Haluan, että tämän miehen taustat tarkistetaan. Haluan hänen laukkunsa tutkittavaksi. Mistä tiedämme, ettei hänellä ole pommia? Hän näyttää juuri siltä tyypiltä. Se oli murtumispiste. Paikalta 3A nousi pitkä mies mittatilaustyönä, tehdyssä laivaston sinisessä puvussa. Hänen nimensä oli Antti Peltonen, helsinkiläisen asianajotoimiston vanhempi osakas. Rouva, tuo riittää. Antti jylisi. Hänen äänensä kantoi oikeussalin nuijan painolla. Tuo nuori mies ei ole tehnyt mitään. Te olette herjannut häntä ja miehistöä siitä lähtien, kun astuitte koneeseen. Istukaa alas ja olkaa hiljaa. Kaarina pyörähti ympäri silmät pullottaen. Anteeksi, tiedättekö te, kuka minä olen? En välitä siitä, kuka te olette, Antti vastasi tyynesti. Mutta tiedän, mitä te teette. Se on häirintää, ja olen valmis todistamaan sen. Ja niin olen minäkin, sanoi nainen paikalla 3B, ottaen esiin puhelimensa. Hän piti sitä ylhäällä, punaisen tallennusvalon vilkkuessa. Minulla on viimeiset 2 minuuttia videolla, rouva. Sano muikku internetille. Kaarina epäröi sekunnin, tajuten menettävänsä otteen tilanteesta, mutta narsismi on vahva huume. Se luulee usein huomiota hyväksynnäksi. Hän laittoi lisää pökköä pesään. Hienoa. Näyttäkää maailmalle, miten Finnair kohtelee premium-asiakkaitaan. He pakottavat meidät istumaan vaarallisen, pesemättömän roskaväen vieressä. Hän nappasi puhelimensa ja alkoi valita numeroa. Soitan asianajajalleni. Soitan ilmailuviranomaisille. Tämä kone ei nouse maasta tuon pojan ollessa tässä matkustamossa. Hän tukki fyysisesti käytävän, seisoen kädet puuskassa ja estäen äitiä ja lasta pääsemästä ohi turistiluokkaan. Lapsi alkoi itkeä. Tämä on turvatonta, Kaarina huusi. Suoritan kansalaisvelvollisuuttani. Lentoemäntä Tiina painoi sisäpuhelimen painiketta. Hänen kasvonsa olivat kalpeat, mutta päättäväiset. Hän sanoi 3 sanaa kuulokkeeseen. Kapteeni, meillä on tason 2 uhka. Samaan aikaan Elias tuijotti ikkunasta ulos. Hän tunsi kyynelten kirvelevän silmissään. Se oli kuumaa ja nöyryyttävää. Hän ajatteli äitiään Kainuussa ja sitä, kuinka ylpeä tämä oli hänestä. Hän ajatteli viestiä, jonka äiti oli lähettänyt samana aamuna. Lennä korkealle, poikani. Maailma on sinun. Juuri nyt maailma tuntui saappaalta hänen niskallaan. Hän avasi turvavyönsä. Neiti, hän kuiskasi Tiinalle. Voin siirtyä, se on okei. En halua aiheuttaa ongelmia. Laittakaa minut vain taakse, kiitos. Tiina katsoi häntä, sydän särkyneenä. Ei, herra, te pysytte juuri siinä. Vaadin, että hänet poistetaan. Kaarina huusi aistien heikkoutta. Katsokaa, hän myöntää sen. Hän tietää, ettei kuulu tänne.
Poistakaa hänet. Yhtäkkiä ohjaamon ovi suhahti auki. Matkustamo hiljeni välittömästi. Jopa Kaarina lopetti huutonsa kesken kaiken. Kapteeni Juhani Mäkinen astui ulos. Kapteeni Mäkinen oli vähäpuheinen mies. Hän oli 55-vuotias, entinen ilmavoimien lentäjä, jolla oli suolaa ja pippuria hiuksissaan ja leukaperät kuin graniitista veistetty. Hän kantoi univormuaan sotilaallisella tarkkuudella. Hän ei näyttänyt vihaiselta. Hän näytti pettyneeltä, mikä oli tavallaan paljon pahempaa. Hän korjasi lakkiaan, skannasi tilanteen ja katsoi suoraan Tiinaa. Mikä tässä on ongelmana, Tiina? Mäkinen kysyi matalalla äänellä, joka kantoi matkustamon perälle asti. Kaarina ei antanut Tiinan vastata. Hän astui eteenpäin, kasvoillaan viehättävin, salaliittolainen hymynsä, olettaen kapteenin, ikäisensä suomalaisen miehen, olevan luonnollisesti hänen liittolaisensa. Voi, kapteeni. Luojan kiitos, Kaarina sanoi purskahtaen ja astuen lattialla olevan lapsen lelun yli. Olen Kaarina Koskinen. Saatatte tuntea edesmenneen aviomieheni. Meillä on tilanne. Tämä henkilö, hän viittasi epämääräisesti Eliakseen, vaarantaa lennon turvallisuuden. Hän on ollut aggressiivinen ja rehellisesti sanottuna hän ei kuulu bisnisluokkaan. Olen pyytänyt lentoemäntäänne hoitamaan asian, mutta hän on epäpätevä. Tarvitsen teitä kutsumaan turvamiehet poistamaan hänet, jotta voimme lähteä. Kapteeni Mäkinen katsoi Kaarinaa. Sitten hän katsoi Eliasta, joka pyyhki silmiään yrittäen näyttää näkymättömältä. Sitten hän katsoi Antti Peltonen, joka pudisti päätään inhosta. Lopulta hän katsoi naista, joka kuvasi puhelimellaan. Mäkinen käänsi vartalonsa kokonaan kohti Kaarinaa. Sanotte siis, että hän vaarantaa lennon turvallisuuden? Mäkinen kysyi tyynesti. Kyllä, hän on pelottava, Kaarina valehteli. Ja kieltäydytte istumasta ennen kuin hänet on poistettu. Ehdottomasti. Kaarina laittoi kädet puuskaan. Se on joko hän tai minä, kapteeni Mäkinen nyökkäsi hitaasti. Hän veti syvään henkeä. Hän kurotti seinällä olevaan puhelimeen, jota käytettiin yleensä kuulutuksiin, mutta hän ei painanut matkustamon painiketta. Hän painoi porttivirkailijan painiketta. Asemataso. Täällä kapteeni Mäkinen lennolla AY402. Tarvitsen 2 virkailijaa ja turvamiehen koneeseen välittömästi. Meillä on matkustaja, joka on poistettava koneesta. Kaarina virnisti, hänen kasvoilleen levisi puhdas, pahansuopa voitonriemu. Hän kumartui kohti Eliasta. Minähän sanoin, hän kuiskasi. Raha puhuu, ota laukkusi, poika. Eliaksen sydän murtui, hän kurotti reppuaan, hän oli hävinnyt. Maailma toimi juuri niin kuin hän oli pelännyt. Kapteeni Mäkinen laski puhelimen. Hän kääntyi matkustamon puoleen pitäen mikrofonia kädessään. Hän ei katsonut Eliasta. Hän katsoi suoraan Kaarinaa. Hyvät naiset ja herrat, kapteenin ääni kajahti kaiuttimista, kuuluen kaikille koneen 300 matkustajalle. Pahoittelen viivästystä. Meillä on bisnesluokassa matkustaja, joka on päättänyt, että muiden turvallisuus ja arvokkuus on valinnaista. Ilmailulaki antaa minulle valtuudet poistaa jokaisen matkustajan, joka häiritsee miehistön tehtäviä tai luo vihamielisen ympäristön. Kaarina säteili. Hän alkoi vilkuttaa turistiluokan matkustajille. Anteeksi kaikille, pääsemme kohta liikkeelle. Kapteeni Mäkinen jatkoi, hänen silmiensä lukittuessa Kaarinaan kylmällä intensiteetillä. Siksi määrään välittömästi poistettavaksi matkustajan paikalta 2B. Hymy putosi Kaarinan kasvoilta kuin märkä laasti. Hän räpytti silmiään. Mitä? Mäkinen osoitti sormellaan ovea. Rouva Koskinen, ottakaa laukkunne. Poistukaa koneestani. 3 sekunnin ajan ainoa ääni matkustamossa oli apumoottorin humina ja Kaarina Koskisen katkonainen hengitys. Hänen aivonsa eivät tuntuneet pystyvän prosessoimaan kapteeni Mäkisen lauseen rakennetta. Hän oli viettänyt 40 vuotta uskoen, että säännöt olivat muita ihmisiä varten. Ihmisiä, jotka lensivät turistiluokassa, ihmisiä, jotka jonottivat, ihmisiä, joilla ei ollut kesähuvilaa Hangossa. Luulen, että ymmärsin teidät väärin, Kaarina sanoi, hermostunut, ja terävä naurahdus karkasi hänen huuliltaan. Hän korjasi aurinkolasejaan, vaikka hänen kätensä tärisivät. Te haluatte minun poistuvan, kapteeni. Minä olen tässä uhri. Minä olen se, joka tuntee olonsa turvattomaksi. Jos joku lähtee, se on hän. Hän tökkäsi sormellaan taas Eliasta. Kapteeni Mäkinen ei räpäyttänyt silmäänsä. Hän ei korottanut ääntään. Hän vain kumartui lähemmäs, tunkeutuen naisen henkilökohtaiseen tilaan miehen auktoriteetilla,
joka komentaa 200 tonnin alusta. Rouva Koskinen, olette viivyttänyt tätä lentoa 20 minuuttia. Olette herjannut miehistöäni. Olette häirinnyt maksavaa matkustajaa ja nyt kieltäydytte noudattamasta kapteenin suoraa käskyä. Se on rikos. Teillä on 2 vaihtoehtoa. Voitte kävellä ulos tästä koneesta omin jaloin, tai teidät voidaan raahata ulos käsiraudoissa. Kumman valitsette? Kaarinan suu aukeni ja sulkeutui kuin kalalla kuivalla maalla. Tämä on absurdia. Soitan toimitusjohtajalle, soitan lehdistölle. Soittakaa kenelle haluatte, Mäkinen sanoi kääntyen ovelle, jonne 2 poliisia oli juuri ilmestynyt radiot rätisten. Konstaapelit, tämä matkustaja niskoittelee. Olkaa hyvä ja poistakaa hänet. Poliisit, vankkarakenteiset miehet, jotka olivat nähneet kaikenlaisia lentokenttäkohtauksia, astuivat sisään. Johtava konstaapeli Martinez, suomalaisittain vaikkapa Mäkelä, lähestyi Kaarinaa tyynesti. Rouva, ottakaa laukkunne. Älkää koskeko minuun. Kaarina kirkui perääntyen keittiöön. Tämä on pahoinpitely. Olen Kaarina Koskinen. Mieheni rakensi Koskisen tornin. Te olette minun palveluksessani. Hän nappasi painavan nahkalaukkunsa ja heilautti sitä villisti, metallisoljen osuessa poliisia käsivarteen. Se ei ollut kova isku, mutta se oli kontakti. Matkustamon ilmapiiri muuttui kireästä sähköiseksi. Tuo on virkamiehen väkivaltainen vastustaminen, konstaapeli sanoi äänensä madaltuessa. Rouva, kääntykää ympäri ja laittakaa kädet selän taakse. Ei, nainen huusi. Se tapahtui nopeasti. Poliisi ja hänen parinsa astuivat väliin. He pyöräyttivät Kaarinan ympäri tottuneella tehokkuudella. Hebari, käsirautojen naksahdus kaikui hiljaisessa matkustamossa, terävä metallinen lopullisuuden ääni. Te satutatte minua, te satutatte minua. Kaarina vaikersi, vaikka poliisit tuskin pitivät hänestä kiinni. Apua, auttakaa, hän ryöstää minut. Hän katsoi ympärilleen etsien liittolaista, ketä tahansa, joka näyttäisi häneltä, ketä tahansa, joka pelastaisi hänet. Hän katsoi Antti Peltonen paikalla 3A. Antti otti vain kulauksen viskiään ja katsoi poispäin. Hän katsoi naista paikalla 3B, joka kuvasi edelleen. Lopeta kuvaaminen, haastan sinut oikeuteen, haastan teidät kaikki. Poliisit marssittivat hänet ovelle. Koska putki oli kiinni toisessa ovessa, heidän täytyi kuljettaa nainen muutaman turistiluokan rivin ohi päästäkseen ulos. Kun Kaarinaa johdettiin ohi käsirautojen kiiltäessä, aplodien aalto alkoi koneen perältä. Se ei ollut vain muutama taputus, se oli vyöry. Ihmiset, jotka olivat viivästyneet, jotka olivat kuulleet hänen huutonsa, jotka olivat nähneet hänen estävän äitiä ja lasta, he huusivat riemusta. Heippa Karen! Joku huusi riviltä 12. Pidä hauskaa putkassa, huusi toinen. Kaarinan kasvot olivat vääntyneet raivosta ja nöyryytyksestä. Hän kompastui, kalliit korkonsa takertuivat mattoon, mutta poliisit pitivät hänet pystyssä raahaten hänet vääjäämättä ulos koneesta. Hänen avustajansa, kauhistuneena ja itkien, ryntäsi keräämään 3 ostoskassia ja juoksi poliisien perään, uskaltamatta ottaa katsekontaktia keneenkään. Kun he ylittivät kynnyksen putkeen, Kaarinan huudot vaimenivat kauemmas, vaikka ne kuuluivat vielä kaikuina tunnelissa. Minä ostan tämän lentoyhtiön ja annan teille kaikille potkut. Sitten tuli hiljaisuus. Kapteeni Mäkinen seisoi hetken matkustamon edessä. Hän veti syvään henkeä ja korjasi kravattiaan. Hän käveli paikalle 2A. Elias istui pää käsien varassa, hänen vartalonsa tärisi. Adrenaliinipiikki oli laskemassa. Hän tunsi itsensä sairaaksi. Mäkinen polvistui, todella polvistui yhdelle polvelle, jotta hän oli samalla tasolla nuoren opiskelijan kanssa. Poika, Mäkinen sanoi pehmeästi, katso minua. Elias katsoi ylös, silmät punaisina. Olen pahoillani, kapteeni. En tarkoittanut aiheuttaa. Lopeta, Mäkinen sanoi tiukasti, mutta ystävällisesti. Et pyydä anteeksi mitään. Et tehnyt mitään väärää. Käyttäydyit 5 minuutissa arvokkaammin kuin tuo nainen on todennäköisesti tehnyt koko elämänsä aikana. Mäkinen kurotti taskuunsa ja otti esiin kultaisen lentomerkin, jollaisia yleensä annettiin lapsille, mutta tämä näytti erilaiselta. Se oli hänen oma henkilökohtainen merkkinsä, Finnairin vanhemman kapteenin siivet. Minulle on kunnia lentää sinut Zyrikiin tänään, herra Virtanen, Mäkinen sanoi asettaen merkin pöydälle. Tiina tuo sinulle lasin samppaniaa, tai mitä ikinä haluatkaan. Rentoudu, olet täällä turvassa. Elias nyökkäsi,
kykenemättä puhumaan. Hän puristi merkkiä. Mäkinen nousi ja puhui matkustamolle vielä kerran. Väki, pahoittelut vielä kerran näytöksestä. Menetimme nousuvuoromme, mutta olen jo ilmoittanut lennonjohtoon. He antavat meille tasoitusta ja nostavat meidät jonon kärkeen. Olemme ilmassa 10 minuutin kuluttua. Kiitos kärsivällisyydestänne. Kun Mäkinen palasi ohjaamoon, Antti Peltonen kumartui eteenpäin riviltä 3A. Nuori mies, Antti sanoi. Elias kääntyi. Olen Antti Peltonen, hän sanoi ojentaen paksun kermanvärisen käyntikortin istuimen selkänojan yli. Olen vanhempi osakas Peltonen, kumppanit, toimistossa Helsingissä. Erikoistumme kunnianloukkaus- ja kansalaisoikeusjuttuihin. Elias otti kortin. Jos tuo nainen yrittää haastaa sinut oikeuteen, tai jos koet haluavasi haastaa hänet kärsimyksestä, jonka hän juuri aiheutti. Antti hymyili. Se oli haimainen, mutta ystävällinen hymy. Soita minulle. Ottaisin sen jutun pro bono työnä. Nauttisin siitä. Elias hymyili viimein. Oikea hymy. Kiitos herra. Älä kutsu minua herraksi. Kutsu Antiksi. Juo nyt se samppania. Näytät siltä, että tarvitset sitä. Lento Zürichiin oli tasainen, kiitäen Atlantin pimeyden yllä 11 kilometrin korkeudessa. Eliakselle se oli epätodellinen kokemus. Pelko valui hänestä hitaasti pois, korvautuen oudolla yhteenkuuluvuuden tunteella muiden matkustajien kanssa. Tiina, lentoemäntä, kohteli häntä kuin kuninkaallista. Hän toi Eliakselle ylimääräisiä tyynyjä, ruokalistan parhaan annoksen, haudutettua häränposkea ja jopa muun miehistön kirjoittaman viestin, jossa pahoiteltiin välikohtausta. Mutta vaikka matkustamossa oli rauhaisaa, 10 kilometriä alempana digitaalinen ydinpommi oli juuri räjähtänyt. Nainen paikalla, 3B, oli nimeltään Salla Järvinen. Hän oli 24-vuotias somemanageri helsinkiläisessä startupissa. Hän tiesi tarkalleen, miten internet toimii. Hän ei ollut vain tallentanut videota, hän oli vanginnut täydellisen tarinan. Pätkä 1. Kaarina huutaa, ettei tunne oloaan turvalliseksi Hulttion vieressä. Pätkä 3. Kapteenin ilmoitus ja ulos koneestani, hetki. Pätkä 4. Käsiraudat ja aplodit. Salla ei odottanut laskeutumista. Hän osti lennon wifi-paketin 10 eurolla. Se oli paras sijoitus, jonka hän tulisi koskaan tekemään. Hän latasi videon TikTokiin ja Xään saatteella. Rasistinen perijätär vaatii opiskelijaa poistettavaksi bisnesluokasta. Kapteeni poistaa naisen sen sijaan. Katso loppuun asti nähdäksesi käsiraudat. Finnair Instant Karma, Karen oikeus. Hän painoi lähetä juuri, kun kone saavutti risteilykorkeuden Ruotsin yllä. Siihen mennessä, kun Elias söi jälkiruokaansa, lämmintä suklaakakkua, videolla oli 10-0 katselukertaa. Kun hän nukahti jossain Keski-Euroopan yllä, sillä oli 1,5 miljoonaa. Algoritmi rakasti sitä. Siinä oli kaikkea. Selkeä konna, komea ja hiljainen uhri, sankarillinen auktoriteetti ja tyydyttävä loppu. Internet-etsivät ryhtyivät heti töihin. XN-käyttäjiltä vei alle 45 minuuttia tunnistaa Kaarina Koskinen. Hänen kasvonsa olivat tunnistettavat ja hän oli tunnettu hahmo Helsingin hyväntekeväisyyspiireissä. Internet tiesi kertoa, että hän oli Koskisen taidesäätiön puheenjohtaja ja istui 3 suuren pörssiyhtiön hallituksessa. Hashtagit alkoivat levitä, Kaarina Koskinen, Lento AY402 ja Boikot Koskinen alkoivat trendata globaalisti. Takaisin maassa, poliisiasemalla Vantaalla, Kaarina istui sellissä. Hänet oli otettu kiinni järjestystä häiritsevästä käytöksestä, niskoittelusta ja virkamiehen väkivaltaisesta vastustamisesta. Hänet oli riisuttu koruistaan, vyöstään ja arvokkuudestaan. Hän sai soittaa 1 puhelun. Hän ei soittanut asianajajalle heti. Hän soitti suhdetoiminta vastaavalleen, naiselle nimeltä Chloe suomalaisittain vaikkapa Kirsikka. Kirsikka kulta, Kaarina sanoi. Hänen äänensä tärisi, mutta oli yhä määräilevä. Lentokentällä on tapahtunut väärinkäsitys. Joku hullu pilotti heitti minut ulos lennolta. Sinun täytyy kääntää tämä parhain päin. Sano, että olin sairas. Sano, että sain paniikkikohtauksen. Haluan tiedotteen ulos aamuun mennessä. Linjan toisessa päässä oli pitkä hiljaisuus. Kaarina, Kirsikka sanoi äänellä, joka oli kylmä. Oletko nähnyt internettiä? Olen sellissä, Kirsikka. Tietenkään en ole nähnyt internetiä. Se on kaikkialla, Kaarina. Videolla on 4 miljoonaa katselua. Kutsuit häntä Hulttioksi. Löit poliisia.
Uutiset puhuvat tästä parhaillaan. Kaarina tunsi veren pakenevan kasvoiltaan. Korjaa se. Sitä varten minä maksan sinulle. En voi korjata tätä, Kirsikka sanoi. Enkä voi enää edustaa sinua. Muut asiakkaani uhkaavat jättää minut, jos pysyn sinun rinnallasi. Irtisanoutun välittömästi. Onnea matkaan, Kaarina. Linja katkesi. Kaarina tuijotti luuria. Ensimmäistä kertaa elämässään hänen tekojensa todellisuus alkoi murtaa hänen harhojensa linnoitusta, mutta kova karma oli vasta lämpenemässä. Sillä aikaa kun Kaarina istui sellissä, Koskisen säätiön hallitus, organisaatio, jonka hänen edesmennyt miehensä oli perustanut tukemaan vähävaraisia taiteilijoita, piti hätäkokouksen Zoomissa. Meidän on katkaistava välit, sanoi väliaikainen toimitusjohtaja. Video on kammottava. Hän hyökkää opiskelijan kimppuun. Tiedättekö, kuka tuo opiskelija on? Kuka? Kysyi hallituksen jäsen. Joku Twitterissä tarkensi hänen laukkunsa nimilappuun. Hänen nimensä on Elias Virtanen. Hän on Fornerin arkkitehtuurisäätiön apurahan voittaja. Hän on Nero. Hän on juuri sellainen ihminen, jota tämän säätiön kuuluisi auttaa. Ja meidän puheenjohtajamme yritti juuri pidätyttää hänet siksi, että hän istui paikalla, jonka oli ansainnut. Hyvä luoja, toinen hallituksen jäsen kuiskasi. Tämä on imagollinen katastrofi. Tarvitsemme äänestyksen, toimitusjohtaja sanoi. Ehdotus Kaarina Koskisen erottamiseksi puheenjohtajan tehtävästä välittömästi, vedoten sääntöjen moraalilausekkeeseen. Kannatan. Kaikki puolesta? Kyllä, kyllä, kyllä. Äänestys oli yksimielinen. Kaarina Koskinen menetti tittelinsä, palkkansa ja valta-asemansa ennen kuin hän pääsi edes takuita vastaan vapaaksi. Takaisin koneessa aurinko oli nousemassa Sveitsin Alppien yllä. Matkustamo täyttyi pehmeästä kultaisesta valosta. Elias heräsi ja katsoi ikkunasta. Vuorten huiput pistivät esiin pilvipeitteen läpi. Hän tunsi itsensä erilaiseksi, kevyemmäksi. Antti Peltonen oli myös hereillä, lukien papereitaan. Hän katsoi Eliasta. Huomenta, Antti sanoi. Nukuitko hyvin? Paremmin kuin luulin, Elias myönsi. Hyvä, tarvitset energiaasi, Antti sanoi tarkistaen puhelintaan, joka oli juuri yhdistynyt verkkoon laskeutumisen alkaessa. Antin silmät laajenivat hieman. Miksi? Elias kysyi ahdistuksen palatessa. Tuleeko hän perääni? Antti naurahti kääntäen puhelimen näytön Eliasta kohti. Ei poika, en usko, että hän on asemassa tulla kenenkään perään, mutta saatat haluta valmistautua. Elias katsoi näyttöä. Se oli uutisartikkeli Helsingin Sanomista. Otsikko kuului. Viraalioikeus. Perijätär herjasi opiskelijaa lennolla AY402. Matkustaja tunnistettiin arkkitehtuurin ihmelapseksi Elias Virtaseksi. Eliaksen leuka loksahti. He tietävät nimeni. He tietävät kaiken, Antti sanoi. Ja katso tätä joukkorahoituskampanjaa. Mitä? Joku aloitti keräyksen lukukausimaksuihisi ja elinkustannuksiisi. Varmistetaan, että Elias lentää bisnesluokassa ikuisesti. Siinä lukee. Elias katsoi lukua. Se oli ollut pystyssä 6 tuntia. 125 000 euroa kerättynä 50 000 euron tavoitteesta. Elias istui taaksepäin hämmentyneenä. Hän katsoi pilviä. Hän oli murehtinut vuokranmaksua. Hän oli murehtinut ruokaa Zürichissä. 8 tunnin lennon aikana hänen elämänsä oli kääntynyt täysin ylösalaisin. Kapteenin ääni tuli kaiuttimista. Hyvät naiset ja herrat, matkustamohenkilökunta, valmistautukaa laskeutumiseen. Ja matkustajallemme paikalla 2. Tervetuloa kotiin, Elias. Seuraavat 72 tuntia Kaarina Koskisen elämässä olivat oppitunti dominoefektistä. Kun Kaarina lopulta pääsi vapaaksi poliisiasemalta, hän käveli ulos odottaen kuljettajaansa, Bentleytään ja kenties huomaamatonta poistumista. Sen sijaan hänet kohtasi sokaiseva kameroiden välke. Iltalehti oli jo painanut etusivunsa. Otsikko oli karu yksinkertaisuudessaan, bisnesluokan roskaväki. Siinä oli koko sivun kuva Salla Järvisen videolta, Kaarinan kasvot huudosta vääristyneenä, käsirautoihin kahlittuna, raahattuna taaksepäin. Nainen suojasi silmiään, rynnäten mikrofonien ohi. Ei kommentteja, menkää pois, tiedättekö te, kuka minä olen? Tiedämme tasan tarkkaan, kuka te olette, rouva Koskinen, toimittaja huusi. Miltä tuntuu olla Suomen vihatuin nainen? Hän ei vastannut. Hän ryntäsi keltaiseen taksiin. Sen nöyryytys poltti hänen kurkkuaan, kun hän antoi osoitteen Kaivopuistoon.
Hän otti puhelimensa tarkistaakseen sähköpostit, odottaen tukea seurapiiriystäviltään. Hänen postilaatikkonsa oli täynnä, mutta ei tuesta. Koskisen säätiöltä, ilmoitus välittömästä erottamisesta hallituksesta, Kansallisoopperan killalta, jäsenyyden peruutus. Varainhoitotoimistolta, asiakassuhteen päättäminen maineriskin vuoksi, hänen puhelimensa värähti. Se oli hänen ystävänsä Margit, nainen, jonka kanssa hän oli syönyt lounasta joka tiistai 15 vuoden ajan. Kaarina vastasi epätoivoisena, Margit, luojan kiitos, tämä on painajainen, sinun täytyy auttaa minua. Margit keskeytti hänet ääni jäätävänä. Ole hyvä, äläkä soita minulle enää. Mieheni on ehdolla eduskuntaan ensi vuonna. Emme voi olla tekemisissä tämän kanssa, ymmärrätkö? Tekemisissä minkä kanssa? Väärinkäsityksen. Rasistisen purkauksen, joka tallentui 4K-videolle. Kaarina, se on puolustamatonta. Olet radioaktiivinen. Hyvästi. Linja sulkeutui. Mutta todellinen kova karma oli vasta alkamassa. Kaarina, kieltämisen ja raivon vallassa, päätti siirtyä vastahyökkäykseen. Hän palkkasi häikäilemättömän asianajajan nimeltä Richard Sterling, suomalaisittain vaikkapa Risto Salo, joka tunnettiin turhista kanteistaan ja haastoi Finnairin oikeuteen laittomasta poistamisesta ja Elias Virtasen kunnianloukkauksesta ja henkisestä kärsimyksestä, väittäen pojan provosoineen häntä tahallaan. Se oli kohtalokas strateginen virhe. 3 viikkoa myöhemmin Kaarina istui kuultavana neuvotteluhuoneessa Helsingissä. Pöydän toisella puolella ei istunut pelokas opiskelija, vaan Antti Peltonen. Brittiläis-suomalainen asianajaja oli pitänyt sanansa. Hän oli tuonut koko toimistonsa painoarvon mukanaan. Antti ei näyttänyt vihaiselta. Hän näytti kissalta, joka leikki hitaalla hiirellä. Rouva Koskinen, Antti aloitti korjaten kalvosin nappejaan. Väitätte, että asiakkaani herra Virtanen provosoi teitä. Katsotaanpa videota koneen valvontakameroista, jotka lentoyhtiö on ystävällisesti toimittanut. Hän laittoi nauhan pyörimään. Se näytti Eliaksen istuvan hiljaa lukemassa kirjaa. Se näytti Kaarinan huutavan. Se näytti hänen lyövän poliisia. Nyt, Antti sanoi liuttaen asiakirjan pöydän yli. Tämä on vastakanne. Haastamme teidät siviilioikeudelliseen pahoinpitelyyn, kunnianloukkaukseen ja tämä on suosikkiosani liiketoimintasopimuksen häirintään. Katsokaat, viivästyttämällä lentoa aiheutitte merkittäviä taloudellisia tappioita useille korkean profiilin matkustajille, joista 3 on liittynyt ryhmäkanteeseemme. Kaarinan asianajaja Salo kalpeni. Voisimme ehkä sopia tästä. Voi, emme me sovi, Antti hymyili kylmästi. Me menemme oikeuteen. Laitamme rouva Koskisen todistajaitioon. Annamme valamiesten, tai tässä tapauksessa tuomareiden, kuulla hänen selittävän, miksi hän pitää stipendiaattia hulttiona, ja vaadimme vahingonkorvauksia, jotka vaativat hänen koko omaisuutensa realisoimista. Kaarina löi kätensä pöytään. Ette voi tehdä noin. Minulla on miljoonia. Oli, Antti korjasi lempeästi. Teillä oli miljoonia. Asianajaja kulujen, sakkojen ja sen jälkeen, mitä tulette maksamaan Eliakselle, olette onnekas, jos teillä on varaa yksiöön Kontulassa. Oikeustaistelu kesti 6 kuukautta. Se oli verilöyly. Kaarinan maine revittiin auki julkisesti. Jokainen menneisyyden virhe, jokainen kaltoinkohdeltu kotiapulainen, jokainen maksamaton lasku tuotiin valoon Antin tiimin toimesta. Oikeus antoi tuomionsa, syyllinen kaikissa kohdissa. Vahingonkorvaukset Eliakselle ja muille kantajille olivat yhteensä 4–5 miljoonaa euroa. Kaarina Koskinen, Kaivopuiston kuningatar, joutui myymään kattohuoneistonsa. Hän myi Hangon huvilansa. Hän huutokauppasi korunsa. Kun pöly laskeutui, hänelle ei jäänyt mitään muuta kuin nimensä. Nimi, joka oli nyt synonyymi ennakkoluulolle ja epäonnistumiselle. Kainuun kesä ei ollut kuin Helsingin kesä. Helsingissä kesä oli usein asfaltin katkuinen ja kostea. Kainuussa ilma tuoksui männyiltä, suolta ja puhtaalta järvivedeltä. Elias Virtaselle se oli kodin tuoksu, mutta tänään se oli myös voiton tuoksu. 2 vuotta oli kulunut lennon AY402 tapauksesta. 2 vuotta uuvuttavaa työtä, unettomia öitä ja valtavaa painetta suorittaa maisterin tutkinto ETH Zürichissä, samalla hallinnoiden oikeussalin myrskyä, joka oli vanginnut maailman huomion. Sovintosumma jutusta Virtanen vs. Koskinen oli ollut huomattava, paljon enemmän kuin alun perin uutisoitu
5 miljoonaa euroa korkojen ja oikeudenkäyntikulujen jälkeen. Useimmat olisivat ottaneet rahat ja kadonneet. He olisivat ostaneet huvilan Komojärveltä tai kattohuoneiston Lontoosta. Elias oli ostanut tontin kotikylänsä laidalta, alueelta, joka kaipasi kipeästi resursseja. Hän seisoi nyt tontin keskellä, korjaten istuvan pukunsa kaulusta, jyrkkä vastakohta harmaalle hupparille, joka oli kerran määritellyt hänet maailman silmissä. Hänen takanaan kohosi rakennus, joka oli vienyt hänen elämänsä viimeiset 18 kuukautta, Mäkinen-Peltonen innovaatiokeskus. Se oli arkkitehtoninen ihme, fyysinen ilmentymä gradusta, joka oli voittanut Forner-apurahan. Rakennus ei taistellut ympäristöä vastaan, se hengitti sen mukana. Julkisivu oli tehty paikallisesta puusta ja kierrätysteräksestä, suunniteltu ohjaamaan tuulet atriumin läpi, viilentäen sisätilat luonnollisesti ilman sähköä syövää ilmastointia. Katolla oli aurinkopaneeleja, jotka tuottivat sähköä paitsi keskukselle, myös ympäröiville katulampuille. Se oli kaunis, toimiva ja jo nyt täynnä elämää. Lasi-ikkunoiden läpi Elias näki heidät, kymmeniä nuoria kumarassa kannettavien päällä. Työpajassa tyttöryhmä käytti 3D-tulostinta proteesikäden prototyypin tekemiseen. Kirjastossa pojat väittelivät rakennustekniikan periaatteista. Jännittyneenä Elias kääntyi. Antti Peltonen seisoi hänen vieressään pyyhkien otsaansa silkkisellä nenäliinalla. Asianajaja näytti hieman ulkopuoliselta Kainuun auringossa, mutta silti täysin levolliselta. Hän oli lentänyt Lontoosta vain avausta varten, ele joka yhä teki Eliaksen nöyräksi. Vähän, Elias myönsi. On yksi asia piirtää rakennus. On toinen asia nähdä ihmisten todella käyttävän sitä. Pelkään koko ajan, että katto vuotaa tai palvelimet kaatuvat. Katto ei vuoda, Elias, Antti sanoi äänellä, jossa oli tuo tuttu rauhoittava sointi. Ja jos palvelimet kaatuvat, sinulla on tuolla 100 loistavaa mieltä korjaamassa niitä. Sehän on koko homman ydin, eikö? Elias hymyili. Se on se ydin. Musta SUV kaartoi pihaan nostaen pienen pölypilven. Ovi aukesi ja kapteeni Juhani Mäkinen astui ulos. Hän näytti erilaiselta ilman univormua, kenties pehmeämmältä, mutta hän kantoi yhä itseään ryhdikkäästi kuten mies, joka on viettänyt elämänsä komennossa. Hänellä oli yllään vaalea pellava puku ja aviator-aurinkolasit, jotka kätkivät hänen silmiinsä kertyvän kosteuden, kun hän katsoi rakennusta. Kapteeni, Elias sanoi kävellen kättelemään häntä. Elias, Mäkinen vastasi puristaen Eliaksen kättä molemmin käsin. Ole kiltti, olen sanonut, että kutsu Juhaniksi. Olen eläkkeellä nyt. Ainoa asia, jota komennan nykyään, on päältä ajettava ruohonleikkuri. Mäkinen katsoi sisäänkäynnin yläpuolella olevaa kylttiä. Mäkinen-Peltonen keskus. Hän pudisti päätään, ääni paksuna liikutuksesta. Sinun ei olisi tarvinnut tehdä tuota, poika. Laittaa nimeäni tähän. Tein vain työni. Teitte enemmän kuin työnne, Elias sanoi vakaasti. Te näitte ihmisen, kun kaikki muut näkivät ongelman. Jos ette olisi kääntänyt sitä tilannetta, tai jos olisitte vain siirtänyt minut taakse rauhan säilyttämiseksi, mitään tästä ei olisi olemassa. Nämä rahat istuisivat yhä Kaarina Koskisen pankkitilillä, ostaen käsilaukkuja oppikirjojen sijaan. Mäkinen naurahti lyhyesti. No, kun sen noin asetat, se on kunnia, Elias. Elämäni suurin. Seremonia alkoi 20 minuuttia myöhemmin. Piha oli täynnä. Siellä oli paikallisia vaikuttajia, kansainvälisiä toimittajia lehdistökortit kaulassaan ja satoja opiskelijoita ja vanhempia lähialueelta. Elias nousi puhujapönttöön. Mikrofoni vinkui hetken, asettuen sitten hurinaan. Hän katsoi kasvoja, jotka näyttivät häneltä, kasvoja, joilla oli sama nälkä, jota hän oli tuntenut istuessaan Finnair Loungessa kuluneen laukkunsa kanssa. 2 vuotta sitten Elias aloitti, äänensä vakaana ja vahvistettuna torin yli. Istuin paikalla, jota minulle sanottiin etten ansainnut. Minua katsottiin epäluulolla. Minua ei arvosteltu mieleni tai luonteeni mukaan, vaan vaatteideni ja taustani perusteella. Yleisö oli hiljaa, hangaten jokaista sanaa. Nainen, jolla oli paljon rahaa ja hyvin vähän ystävällisyyttä, yritti saada minut tuntemaan itseni pieneksi. Hän yritti pyyhkiä minut pois. Hän uskoi, että valta on rajallinen resurssi, jotain, jota pantataan ja käytetään muiden sulkemiseen pois. Elias piti tauon, hänen silmänsä löysivät kameraryhmän takarivissä. Hän tiesi tämän menevän lähetykseen. Hän tiesi internetin näkevän sen. Mutta hän oli väärässä, Elias jatkoi.
äänensä noustessa intohimosta. Valta ei ole rajallista, kunnioitus ei ole piirakka, joka loppuu, jos jaat sitä. Kun yrität haudata jonkun, sinun on oltava hyvin varovainen, ettet vain istuta siementä. Hän viittasi takanaan olevaan rakennukseen. Tämä keskus on rakennettu rahoilla, joiden oli tarkoitus vaientaa minut. Otimme suvaitsemattomuuden hedelmät ja käytimme ne rakentaaksemme perustan tulevaisuudelle. Jokainen tietokone sisällä, jokainen kirja, jokainen tiili, ne on maksettu juuri sillä ennakkoluulolla, joka yritti pysäyttää meidät. Viha on kallista, mutta toivo on investointi, joka maksaa loputonta korkoa. Aplodit alkoivat hitaasti, paisuen sitten huudoksi. Ihmiset seisoivat, jotkut pyyhkivät kyyneleitä. Se ei ollut vain puhe, se oli kunnianpalautus. Tämä paikka kuuluu teille, Elias huusi aplodien yli. Se kuuluu jokaiselle lapselle, jolle on koskaan sanottu, ettei hän sovi joukkoon. Te kuulutte tänne. Te kuulutte minne tahansa lahjanne teidät vievät. Kiitotie on vapaa. On aika lentää. Kun seremonia päättyi ja aurinko alkoi laskea horisontin taakse, maalaten Kainuun taivaan purppuralla ja oranssilla, tunnelma muuttui juhlalliseksi, musiikki alkoi soida. Elias, Antti ja Mäkinen vetäytyivät atriumin hiljaiseen nurkkaan seuraten opiskelijoiden tulvaa rakennukseen. No, Antti sanoi tarkistaen kelloaan. Nyt kun olet pelastanut maailman, mitä seuraavaksi? Pilvenpiirtäjä Tokioon, silta Lontooseen. Ehkä, Elias nauroi. Mutta ensin minulla on lukukausi opetettavana. Liityn tähän tiedekuntaan vierailevana professorina. Professori Virtanen, Mäkinen pohti, kuulostaa hyvältä. Antti kurotti taskuunsa ja otti esiin puhelimensa. Hän epäröi hetken, ilkikurinen pilke silmissään. Opettajista ja opituista läksyistä puheen ollen. Ajattelin, että kumpikin teistä saattaisi arvostaa pientä päivitystä yhteisestä tuttavastamme. Elias jähmettyi hieman. Rouva Koskinen. Juuri hän, Antti sanoi. Vaikka uskon, että hän käyttää nyt tyttönimeään tai yrittää, on vaikea piiloutua, kun kasvot ovat meemi. Hän napautti näyttöä ja ojensi sen heille. Se ei ollut otsikko Helsingin Sanomista tai Taloussanomista. Se oli pieni, rakeinen kuva paikallisesta floridalaisesta uutisblogista Boca Raton Daily. Otsikko kuului: Dinerin tarjoilija sai potkut heitettyään jääteet asiakkaan päälle tippikiistan vuoksi. Artikkeli oli lyhyt ja säälittävä. Siinä kerrottiin välikohtauksesta keskitason ravintolassa, jossa 62-vuotias tarjoilija nimeltä Kaarina oli joutunut huutokilpailuun asiakkaan kanssa, joka jätti $3 tipin $40 laskusta. Todistajat kertoivat tarjoilijan huutaneen, onko teillä mitään hajua, kuka minä olin, ennen kuin hän heitti lasillisen jääteetä pöydän yli. Manageri saattoi hänet ulos ja hän sai potkut välittömästi. Elias katsoi kuvaa. Se oli selvästi sivusta katsojan puhelimella ottama. Kaarina oli tunnistamaton. Hänen platinablondit hiuksensa olivat nyt himmeän harmaat, sidottuna sotkuisella pinnillä. Hänen kasvonsa olivat täynnä katkeruuden uurteita, suu vääntyneenä samaan irvistykseen. Mutta nyt siitä puuttui kaikki valta. Se oli vain vihaisen naisen mulkoilu, naisen, joka oli menettänyt kaiken eikä ollut oppinut mitään. Häntä odottaa syyte järjestyshäiriöstä, Antti lisäsi kuivasti. Ja ravintola haastaa hänet vahingonkorvauksiin. Tekee melkein mieli tarjota hänelle oikeusapua, melkein. Kapteeni Mäkinen katsoi kuvaa ja huokaisi. Se on surullista. Hänellä oli maailma jaloissaan, ja hän heitti sen pois, koska ei kestänyt ajatusta sen jakamisesta. Elias tuijotti kuvaa vielä muutaman sekunnin. Hän muisti pelon, jota oli tuntenut paikalla kaksiaa. Hän muisti koko matkustamon tuijotuksen aiheuttaman nöyryytyksen. Hän muisti ajatelleensa, että hänen elämänsä oli ohi, mutta katsoessaan naista nyt, hän ei tuntenut voitonriemua, hän ei tuntenut vahingoniloa. Viha, joka oli ruokkinut häntä oikeudenkäynnin aikana, oli aikoja sitten haihtunut, palannut pois työssä, jota hän teki täällä. Hän on aave, Elias sanoi pehmeästi palauttaen puhelimen Antille. Hän on jumissa siinä hetkessä koneessa. Hän on istunut tuossa vihassa 2 vuotta. Hän kääntyi pois näytöstä, katsoen takaisin työpajaan, jossa opiskelijaryhmä oli juuri onnistuneesti tulostanut proteesikäden. He tuulettivat, paiskasivat yläfemmaa, heidän kasvonsa valaistuivat monitorien loisteesta. Minulla ei ole aikaa aaveille. Elias sanoi, aito hymy leviten hänen kasvoilleen. Minulla on liikaa rakennettavaa. Aamen sille,
Mäkinen sanoi taputtaen häntä selkään. Tulehan, Elias sanoi osoittaen laboratorion suuntaan. Haluan näyttää teille palvelinhuoneen jäähdytysjärjestelmän. Ilmavirran dynamiikka perustuu haukan siipiin. Rakastatte sitä, kapteeni. Näytä tietä, professori, Mäkinen sanoi. He kävelivät yhdessä keskuksen sydämeen. 3 miestä, suomalainen arkkitehti, asianajaja ja kapteeni, yhdistettynä yhdellä lennolla, joka oli mennyt pieleen parhaalla mahdollisella tavalla. Ulkona yöilma viileni, mutta sisällä valot olivat kirkkaat ja tulevaisuus oli vasta alkamassa. Ja näin Elias Virtanen muutti nöyryytyksen hetken toivon perinnöksi. Kaarina Koskinen luuli voivansa murskata opiskelijan tunteakseen itsensä voimakkaaksi. Sen sijaan hän rahoitti juuri sen tulevaisuuden, jota hän yritti tukahduttaa. Se on karu ja kaunis oppitunti karmasta. Kun yrität haudata jonkun, ole varovainen, ettet vain istuta siementä. Mitä sinä olisit tehnyt, jos olisit istunut paikalla 3? Olisitko korottanut äänesi kuten Antti vai pysynyt hiljaa? Kerro minulle kommenteissa. Jos tämä tarina kosketti sinua, paina tykkää, nappia. Se auttaa kanavaa. Äläkä unohda tilata ja soittaa kelloa, jotta et koskaan missaa tarinaa kylmänä tarjoilusta oikeudesta. Kiitos katselusta ja muista, ole ystävällinen tai ole kuuluisa vääristä syistä. Nähdään seuraavassa videossa.